No niin, morjesta kaikille, se on Outdoor Finland täällä taas ja tänään mä näytän teille 2 ekosysteemiä, suljettua ekosysteemiä, jotka mä oon pitänyt tän talven yli. Ja toinen näistä on tehty viime kesänä ja se on tämä näin, se on hieman uudempi. Mä äsken hieman vahingossa heilautin sitä, niin yksi kivi lensi siellä vähän erikoisesti, mutta sen pitäisi haitata. Ja sitten tää toinen on tehty jo varhaisena keväänä, mikä on niin silloin oli vielä lunta maassa. Että tää on vähän enemmän sitten muuttunut ajan myötä. Mut ensin mä näytän teille tätä ekosysteemiä, mikä on tehty kesällä. Avataan tästä. Niin kuin mä sanoin, niin tää kivi täällä vähän äsken lensi ympäriinsä, mutta sen ei pitäisi hirveästi vaikuttaa mihinkään. Ja täällä me nähdään, että se näyttää aika terveeltä. Voin katsoa tuolla lampulla, josta näytti vähän paremmin sitten. No niin. Eli tuolta näyttää, jos tää nyt tarkentaisi. Siellä on kaiken näköistä eri kasvustoa. Sammalta ja sitten tommosia pieniä kasveja. Mä käyn myöhemmin vähän tarkemmin läpi, että mitä siellä kasvaa. Ja sitten seuraavaksi mä näytän teille tän vanhemman suljetun ekosysteemin. Ja ennen kuin mä avaan tänne, mä haluan sen kertoa, että mä tuun keväällä mä oon tilannut semmosia isompia lasipurkkeja, 2 litran lasipurkkeja, josta mä tuun tekemään tutoriaalivideoita ja sitten semmosia follow-up-videoita, miten ne selviää ne ekosysteemit. Mä tuun näyttämään teille, että miten mä oon tehnyt nämä ekosysteemit. Se ei ole niin simppeliä kuin luulette, ellette tiedä valmiiksi. Eli avataan tämä. Ja tosiaan, tää on se vanhempi. Nonni. Näyttää aika erikoiselta. Siellä on tommoista karvaista sammalta. Katsotaan, jos tää tarkentaa. Nonni. Siellä on näitä samoja kasveja osittain mitä tässä toisessa, mutta ne on paljon enemmän kasvanut täällä. Siellä on kas puuta. Ja sitten tommoista jonkunnäköistä vuorikasvia, mitä näkyy tuossa noin. Tuossa on tommonen vuorikasvi. Ja nää on tosiaan aika hienoja. Näitä on siisti ja helppo tehdä ja tää on aika mukava harrastus. Varsinkin tälleen talven yli, kun näitä voi katsella, kun ulkona on lumista ja pimeää, niin omassa huoneessa on sitten tällainen viidakko kasvamassa. Ja näitä voi tosiaan kokeilla aloittaa jo talvella, jos on jonkunnäköistä multaa esimerkiksi ja jotain siemeniä, niin voi kokeilla tehdä ihan oman ekosysteemin, mutta sitten sinne on vaikeampi saada jotain pikkuorganismeja niin pahoittelut tuossa taustamusiikissa tuli mainos, mutta niin pieniä organismeja, jos ottaa ihan luonnosta näitä materiaaleja, niin voi tulla mukana, mitkä pitää myöskin nämä ekosysteemit homevapaina. Home on yksi ärsyttävimmistä vaikeuksista, kun näitä tekee. Mutta jos tekee semmoisen niin sanotun lokaalin ekosysteemin, eli ihan Suomen luonnosta ottaa näitä tarvikkeita tähän, niin sitten se on ihan mahdollisesti homevapaa aina. Katsotaan lampulla. Tuolta näyttää tästä tonne kans.
Ja sitten vielä tämä toinen. Siinä näkyy itse asiassa vettä tuossa kasvinlehdellä. Ja miten nämä toimii? Nämä kannattaa pitää yleensä aina suljettuna, koska silloin näihin tulee semmonen oma vesikierto. Ja nämä pysyy itse asiassa hengissä, jos nämä on tehnyt oikein, että niitä ei tarvitse edes kastella tai avata koskaan. Mutta niitä on kokemuksen mukaan niin hyvä aina välillä avata ja putsata noita sivuja. Se ei ole pakollista, mutta on hyvä putsata noita sivuja, koska sitten auringonvalo tai sitten mulla on tämmöiset keinotekoiset kasvivalot tässä, niin valo pääsee paremmin sisälle ja ne kasvit pystyy tekemään helpommin fotosynteesiä, jonka avulla sitten ne pienet organismit, mitkä tuolla elääkin, niin pysyy hengissä. Täällä on ihan oma tämmönen ravinnon ja veden kiertokulku, kunhan nämä pitää suljettuna. Mut joo, ei mulla varmaan sit. Mutta joo, siis pikkuveli tuli tossa vielä hieman häiritsee, mutta tuskin se reitä hirveästi haittaa. Mutta ei mulla kai hirveästi enempää asiaa tässä ollut. Että sitten kun mä teen ne tutoriaalivideot näistä, niin kokeilkaa ihmeessä, jos yhtään kiinnostaa. Aika helppo harrastus. Ja mukava seurata. Ja mä oon tässä vielä suunnitellut sellaista kesällä tai keväällä tehdä, että mä teen semmosen tieteellisen tai biologisen kokeen, että mä otan järvivettä ja suljen sen purkin ja sitten ajattelin katsoa teidän katsojien kanssa, että mitä sieltä sitten ilmestyy. Että joo, ei mulla sen kummempaa. Hyvää päivän tai illan jatkoa, miten nyt katsottakaa tätä, että se on moro.